Tästä se lähtee. Onko? Grim Reaper. Täällä oli kusi ja paskaämpäri. Kumpikohan veisi vähempi tilaa? Tämä teline vai? Kusi vai paskaämpäri? Isäntä joutuu naapurin minkkivaroon näiden yhtenä päivänä korjaamaan minkin kiimamittaria. Milloin se mikä työnnetään persiisiin, niin tietää milloin se kosteus on kypsä sille siemennykselle. Ai jaa. Joo. Joo, niin siihen oli tullut vikaa. Niinkö? Joo, niin isäntä oli osannut korjata sen. Jaa! Kiimamittari. Mikä on? Tangala. Väärinpäin käännettyä kummisaksaa tai jotain. Yritän sanoa näin, niin kieli vaan jotenkin turvaa.